Joo, Berliini Slaughterhouseen, jossa haastattelussa on nyt Lord Vikarista Kimi. Terve. Tervetuloa Berliiniin. No kiitos, tänne on aina kiva tulla. Mites bändillä ja itsellesi tällä hetkellä menee? No ihan hyvin, meillä on viitisen keikkaa takana nyt ja tässä. Meillä on saksalainen lafka tämän Vikarin kanssa ja sen takia aika paljon silloin, kun tämä Oliver Rischling niitä järkkää, niin sitten vedetään Saksaa ristiin rastiin ja niin tälläkin kertaa. Mutta tällä kertaa ollaan tulossa Puolasta itse asiassa. Me oltiin siellä Stettinissä vetämässä viime yönä ja niissä tunnelmissa vähän vieläkin. Se oli ihan hurja meininki. Doomin keikolla harvoin pyörii sirklepittiä ja hirveän muossausia stage divaus päällä, mutta nyt oli ihan infernaalinen tiistai-ilta. Joo. Lähtikö kiertue tosiaan muutama päivä Würzburgista vai jostain täältä Saksasta? Joo. En miten lähti käyntiin muuten kuin tuolla Puolan puolella, että siinä on tosi hieno kaupunki. Joo, muuten voi sanoa tietysti, että kun me asutaan 4 eri maassa, niin melkein sitten taas vähän aikaa ruostetta pyyhittiin siitä. Että se eka keikka oli semmoista, että mietittiin, että miten nuo riffit taas menekään, varsinkin vanhempien biisien kanssa. Uutta levyhän tietysti on hiottu tässä, mutta ja saatu julkikin. Heti kiertueen aluksi oli julkaisukeikka siinä, mutta sitten tokasta keikasta alkoi sujumaan todella hyvin jostain. Joo, millaisilla odotuksilla sitten eteenpäin? No, maailmahan tässä valloitetaan tietenkin tällä meidän UG-musalla. No, tietysti voi sanoa, että kun tämä on tämmöistä jollain tavalla retro-kamaa, ja voisi sanoa, että jos ihminen tykkää Black Sabbathista, niin se varmaan voi tykätä meidän levyistä, että sillä lailla meillä voisi olla ihan hyvä potentiaali laajentaa kuulijakuntaa, mutta ei tässä mitään ihmeitä odotella, aina muutama tuhat sen myy, ja sitten kierretään, missä kierretään. Joo, millaista toi keikkaelämä nykyään sitten on, ja miltä se maistuu nykyään? No, pakko sanoa, että tähän ikään tullessa niin ei enää niin kuin paljon kiinnosta sellainen punk-meininki ja lattiolla nukkuminen. Että kyllä sitä niin kuin vähän kaipaa sitä, että on edes niin kuin kunnon katto pään päällä ja joku vähän pehmeämpi paita ja pyyhkeet ja suihkutyyppiset ratkaisut olemassa. Et siltä pohjalta yleensä sitten lähdetään liikkeelle ja ei tässä nyt mitään ihmeellistä luksuselämää vietetä. Et aika paljon pakettiautossa istumistahan se on, katsotaan autobaanan viivoja ja näin poispäin. Et ei tässä nyt mitään mieletöntä gloriaa tässä elämässä ole, mutta keikat on tietysti hienoja, kun pääsee näitä omia biisejä soittaa. Joo, onko meininki sit paljon muuttunut esimerkiksi jostain 90-luvun loppupuolesta Reverendin kanssa? No sanotaan näin, että ehkä rauhoittunut on. Et tähän ikään tullessa ei nyt enää niin paljon kiinnosta semmoinen mieletön bailaaminen ja tämmöinen meininki. Et sitten no välillä tietysti vähän enemmän, jos tulee hirveät adrenaliinit keikalta, niin tasoitellaan muutama tunti siinä ehkä, mutta sitten aika paljon itse pyrkii elämään terveellisemmin ja sama vähän untakin näillä rundeilla, ettei käy liian raskaaksi. Joo, mainitsitkin tuo uuden levy jo, eli Black Powder. Miten sä itse haluaisit kertoa tuosta levystä? No se on meidän 4. levy ja bändihan on koko ajan niin kuin pitänyt tietynlaisen niin kuin perusraskaan linjan, missä liikutaan tavallaan ihan perinteistä doom-metallista hard rock-sävyihin, proge-sävyihin, jopa psykedelia-sävyihin, mutta tällä uudella on ehkä semmoinen hyvä juttu, että me saatiin semmoinen soundimaailma, mihin me ollaan itse aika tyytyväisiä. Se on niin kuin yhdistelmä ehkä edeltävien levyjen hyvistä puolista ja levyllähän tuli pituutta aika paljon, että se on reilusti päälle tunnin lähtönyt ja sillä lailla. Ja siis se kuuluu yllättävän nopeasti, että nyt kun olen sitä kuunnellut joku muutama kymmenen kertaa ihan sattuneesta syystä, kun sitä pitää saada tavallaan hiottua siinä miksausvaiheessakin jo, niin sitten valmiinakin vielä maistuu ja siinä koko ajan niin kuin kuoriutuu lisää sävyjä. Että se on se, mitä itse olen aina halunnut musalta, että tavallaan albumit on kasvavia kokonaisuuksia sillä lailla, että ne ei heti tyhjene ekalla kuuntelukerralla, vaan että sieltä sitten tulee tosiaan vähän niin kuin sipulikuoris, että sieltä tulee aina uusi leijeri vastaan sitten, kun kuuntelee lisää ja tulee aina uusia syitä tuntea mielihyvää. Jees, ja mites sitten sävellys- ja levytysprosessi tämän levyn kanssa? Et ymmärtääkseni ainakin Turussa äänitettiin kokonaan. Kyllä. Tällä kertaa oikeastaan voi sanoa, että me pistiin sävellystyä aika lailla meidän rumpali Garrett Milstedin kanssa puoliksi. Et hän on koko ajan profiloitunut lisää ja se on kauhean hauskaa, että se ei niin kuin enää vaan mun harteilla sävellystyä tämän bändin kanssa, vaan on toinen kirjoittaja, joka tulee hiukan eri tulokulmasta. Hänellä on niin kuin tavallaan oma tapansa kirjoittaa biisejä ja sitten ne täydentää toisiaan mukavasti. Ja aika paljon me tehtiin sillä lailla, että me treenattiin itse asiassa Sveitsissä hänen kämpillään Baselissa ja silloin siellä treenikämpällä ja tehtiin sovitukset aika lailla kahdestaan jopa valmiiksi ja sitten niin kuin äänitysvaihe sitten kukin tuli tavallaan hoitamaan tonttiinsa. Me
uuden basistimme Rhys Jonesin saatiin nyt ekan kerran sitten. Hän on siis toinen britti ja he ovat jo teiniästä asti tämän Garrettin kanssa soittaneet. Et sillä lailla nyt on rytmiryhmä sellainen, joka ymmärtää toisiaan aika hyvin. Niin Rich, Garrett ja mä sitten vedettiin pohjat aika lailla livenä sisään levystä, mikä toisiin saa organista hyvää tavallaan rock-fiilistä myöskin. Et se ei ole klikin kanssa soitettu todellakaan, vaan se on vedetty sisään pienin korjauksin sitten ihan livenä. Ja sitten tosiaan toi Kritus Linderson meidän lauleja tuli sitten siitä viikon päästä vetämään omat osuutensa. Ja sillä lailla saatiin siitä tämmöinen, voi sanoa aika tyylipuhdas 70-lukulainen levy. Että se ei kuulosta siltä, että siinä on niinku tehty ihan mieltä digi-edittiä. Niin kuin nykyään Pro Toolsilla voi pistää kaiken oikeastaan uusiin järjestyksiin palat, niin me ei paljon semmoista harjoitettu. Että lähinnä katsottiin, että omat soitot rullas ja niinku sellaisia pieniä paikkoja tehtiin rytmipuoleen. Mutta sillä lailla siitä tuli tämmöinen perinteinen oikeasti hengittävä organinen levy. Sitten me vielä tehtiin semmoinen kikka, että toi vinylimasteri tulee olemaan sillä lailla spessu homma, että se vedettiin vielä tuollaisen kelanauhan läpi, että saatiin siihen vielä vähän analogilämpöä lisää. Eli sillä lailla tämä CD-digijulkaisu ja sitten vinylipuoli on vähän erilaisia keskenänsä. Eli Kimi aloitit Reverend Bizarrein kanssa silloin 94 ja siitä sitten hajoamisen jälkeen Lord Vicari 2007 lähtien, että mitkä sulle on ollut niitä hienoimpia hetkiä näiden bändien kanssa, jos nyt Lord Vicariin keskityttäisiin? Hienoimpia hetkiä, no tietenkin tietyt festarit silloin, kun homma menee oikein hienosti, joku Roadburn on aina ollut semmoinen niin kuin makea paikka, ja sitten semmoinen kuin Hammer of Doom, Doom Shall Rise, nämä on tällaisia perhejuttuja. Suomalaisista, no tietenkin tuska on tuska, mutta toi Jalo Metallissa oli semmoinen homma, että siellä oli sauna ja sitten toi Boreallas Päkkärillä ja me oltiin viimeinen bändi, joka soitti silloin lauantaina muistaakseni ja Karkas veti pihalla ennen meitä ja sitten meillä oli se sisäteatriakeikka siinä ja suoraan Enkoren jälkeen hypättiin jakutsiin Borealtaaseen ja kylmä olut käteen, niin vielä jengi huusi siellä, niin se oli ainakin semmoinen hetki, että meinas vähän kusi nousta päähän ihan muutamaksi sekunniksi. Sitten on tietysti tämmöisiä, mitä nyt voisi, no esimerkiksi toi Ellen Puolan keikka oli just sellainen, että ne niinku kaappas meidän laulajan raiveleista ja sitten se lähti sinne yleisön päälle leijumaan siellä, niin ja ihan tällaisia spontaaneja juttuja, missä yhtäkkiä vaan joku semmoinen joukohurmos pärähtää päälle, niin se on aina siistiä. Joo, se on tuntuu, että sulle se on aina ollut toi doom metalli, niin miksi just doomi? No ei vaan doom metal, kyllähän mä siis kaikenlaista musaa teen. Mulla on Kauko Röhkä ja hänen vammaisen Olkan kanssa Uhrijuhlaa orkesterista, mä teen E-Music Group Luxorin tällaista Saksakrauttia ja sit mulla on pari akustista soololevyä ja progebändi nimeltä Orneet. Ei tässä nyt ihan vaan doomin parissa olla, mutta voi sanoa, että niinku doom metalli ehkä sen takia, että se on juuri metalli. Se on vähän niin kuin metallin bluesia, se on niin kuin sitä vanhaa sabattia ja sitä tietyllä tavalla sellaista alkujuurta kaikelle. Ja sillä lailla mä oon itse ammatiltani historioitseja, niin mä ajattelen, että tämmöisen kuolleen musiikin soittaminen siinä mallissa, mikä on niin kuin se tietynlainen kantamuoto, niin siinä on jotain siistiä. Ja itsellä tulee todella lämmin fiilis doomin tällaisesta raskaudesta ja intensiteetistä. Sehän ei siis välttämättä ole mitään kautta murinaa, toki se on alaviiritteistä, mutta siis on, ennen kaikkea mä katsoisin, että se mikä siinä on hienoa on tietty raskauden ja intensiteetin tuomaan lämpö, semmoinen hyvä fiilis, mikä tulee. Se on niin kuin outoa, että se on niin kuin tavallaan masentunutta musaa, mutta samaan aikaan se tuo mieltämään hyvä olo. Se on katarttista. Joo, mitä nämä vanhat bändit sitten merkkaa sulle, nämä proto-metallibändit, joita... No siis mä nyt olen tavallaan tämmöinen klassisen rockin mies, mä dikkaan just 60-luvun lopun näistä raskaammista jutuista paljon, ihan niin kuin perus Creamit, Hendrixit, The Hoot ja tämmöiset koliset Zeppelinit ja Heapit ja niin poispäin, mutta sitten ehkä niin kuin, kuitenkin Black Sabbath on Black Sabbath, jollain tavalla Sabbath Bloody Sabbath on mulle ehkä tärkein levy sen takia, että se niin kuin sisältää sekä ton proge-estetiikan että heavy-estetiikan. Eli siellä on niin kuin molemmat puolet, mitkä mua kiinnostaa, ja vähän sellaisia niin kuin akustistyyppisiä sävyjä myöskin. Eli se niin kuin yhdistää mun kiinnostuksen kohteet, ja sillä lailla toimii ehkä semmoisena esimerkkinä siitä, miten hyvä levy kasataan erilaisen niin kuin dynamiikan kautta. Että kaikki ei ole vaan jotain pahtoa tai hidastelua, vaan että sieltä löytyy just näitä toisenlaisia sävyjä.
sitten toki niin kuin nämä tietyt 80-lukubändit, mitkä on tavallaan sitten se, mistä doom metal varsinaisesti opittiin tuntemaan, niin kuin Saint Vitus, Pentagram, The Obsessed, Witchfinder, General, tämän tyyppiset bändit, niin nehän on tietysti siinä mielessä tärkeitä, että ne niin kuin on sen blues-perinteen tällaisia jalostajia ja näin poispäin. Ja itse katson, että Lord Vicari jollain tavalla asettuu siihen samaan jatkumoon. Ja niin kuin Reverend Pisarekin asettu aiemmin. Joo, ja anteeksi nyt, että tulee Reverend Pisar-kysymys. Anteeksi pyytää. Ihan ylpeämään niistä jutuista on edelleen. Kyllä, mutta oota, että sä kuulet sen kysymykseen. Okay, no niin. 2008 ilmestyi sinkku Goddess of Chaos, joka oli omistettu ja ymmärtääkseni inspiroitunut näyttelijä Christina Richistä. Goddess of Doom. Goddess of Doom. Joo. Joo, anteeksi, sori. Ei mitään. Niin, kysy vaan. Tuosta vaan taustatietoa haluaisin, että mistä tämä idea lähti ja miten? Siis se on toi Hynnisen Sami, joka siis on Reverend Pisaren varsinainen primusmotor oli ja sitten basistila ole, niin hänellä oli tietynlainen obsessio Christina Richiin. Ja tavallaan, miten mä sen nyt voin kauniisti sanoa, että tällaiset obsessiot joskus on vähän tällaisia assosiatiivisia, että ne ei välttämättä perustu mihinkään muuhun kuin jonkinlaisen niin kuin upean mielikuvitusmaailman, mitä hänellä kyllä piisaa. Okei, eli kyseessä oli 12-minuuttinen biisi ja B-puolella oli sitten Bursum cover silloin. Joo, niin kun sitten tehtiin semmoinen vinyli, joo totta. Joo. Nyt alkaa vanhat synnit vähän unohtua jopa. Joo, niin se Bursum coverihan tuli alun perin jo tuonne meidän tuolle ekalle isolle EP:lle, mikä nyt on mun mielestä ihan koko pitkä levy, kun se oli varmaan 74-minuuttinen, se, vai mitä se mahtoi, 78, jotain semmoista, niin Harbinger of Metal, ja se oli niinku niitä varsinaisia ekoja spine-tuotoksia, kun siirryttiin siihen puolelle. Ja sinänsähän se Bursum coveri nyt on semmoinen, niin kuin mähän en voi sietää Mark Vikernesi, ihan täysi idiootti, mutta tekee kyllä hienoa musiikkia ehdottomasti, ja sillä lailla se meidän coveri mun mielestä on ihan sillä lailla oikeutettu, että se niin kuin tekee siitä omanlaisensa vedon. Sitten taas tietenkin tässä Goddess of Doomissa mun mielestä se on erityisen hienoa, että se on tavallaan tribuutti taaksepäin tietylle niin kuin Doomin mestareille, että siinä luetellaan aika iso kasa meidän skenen bändejä myöskin, ja sillä lailla nostettiin hattua koko sille hommalle, mikä sitten taas oli ja on edelleen mun mielestä aika tärkeä sitten niin kuin semmoinen tietynlainen skeneveljeys Doomin parissa. Sehän on semmoinen iso perhe oikeastaan, voi sanoa, että aina kun näkee noita muiden bändien tyyppejä, niin on aina todella hyvä fiilis siinä hommassa. Joo, sikäli tosiaan mielenkiintoinen, että siinä oli tämä tribuutti toiselle bändelle ja sitten kuitenkin oli omistettu tälle näyttelijälle. Ja hänen kuva taisi olla myöskin siinä LP:n kannessa myös, muistaakseni. Joo. Samihan piirsi sen kuvan vielä itse, että se oli sillä lailla monitasoinen kunnianosoitus. Ja mä olen itse asiassa saanut yhden haastattelun kautta tietää, että Christina Ricci on myös kuullut tämän biisin ja tietää, että me olemme olemassa. En mä tiedä yhtään, mitä hän ajattelee, että jotkut sairaat suomalaiset stalkerit häntä vainoa, mutta ilmeisesti hän oli kuitenkin jollain tavalla viehättynyt tästä ajatuksesta. Joo, että ei ole kuitenkaan ottanut yhteyttä. Ei ole. Hän alkaa mun tietääkseni. Ehkä ei Sami välttämättä mulle kertoisi, jos Christina Ricci soittaisi. Okei, ehkä tämä tästä. Joo. Kiitoksia paljon. Ja kiitos paljon.